No niin, morjesta kaikille sinne ja hyvää tiistaita. Hyvää tiistaita kaikille. Nyt te ekaa kertaa mä kävin tuolla Ideaparkin sittarilla. Tuossa Seinäjoen Ideaparkin City Marketissa. Muistaakseni ekaa kertaa ja täytyy sanoa, että se on ihan hyvä liike, kyllä, hyvä kauppa, että suosittelen käymään. Ja ylipäätänsä, jos ette ole käynyt Seinäjoen Ideaparkilla, niin suosittelen käymään. Kyllähän tuolla ihan, täällä nyt ainakin on mukava niin kuin käydä, vaikkei mitään ostasikkaa, niin on tää aika tämmönen melkoinen rakennus kyllä, että... Joo, no niin, hyvää päivänjatkoa. Heittäkää yläpeukkua ja tilakkaa tämä kanava, jos haluatte. Heippa!